Heippa kaikille. Hi everyone. New reading. Uusi luenta. And this one I'm also going to do in Finnish and English. Tämä tulee olemaan kans suomeksi ja englanniksi. Mä oon nostanut jo kortit valmiiksi. Ja joo. Mulla on semmoinen olo, että tässä luennossa me puhutaan kuolemasta, eli transformaatiosta. I already picked up the cards, and for the whole morning or day or whatever it is right now, I've been sensing that in this reading, we're going to talk about death, which means transformation. And for everyone who is now looking at this video, my name is Ehea. I'm a seer, source singing teacher, clairvoyance, energy healer, and source singer. Ja kaikille, jotka tätä videota nyt katsoo, niin tosiaan mun nimi on Ehea ja olen näkijä, alkulaulun opettaja. Tosiaan teen töitä selvännäkijänä laulun parissa ja myöskin teen energiahoitoja. Lämpimästi tervetuloa tänne mun kanavalle. Joo. Eiköhän lähdetä katsomaan. Let's start the seeing. This is super intuitive. Every my reading is absolutely 100% intuition, which means that I'm opening up to sense the energies that wants to flow through me at the moment, and using my creativity, imagination to understand the energies and kind of like create a story for you about the energy from the spirit. Kaikki luennot on tosi intuitiivisia, mitä mä teen. Avaudun tunteen energiaa, mikä sillä hetkellä haluaa virrata mun lävitse. Ja sillä tavalla tulkitsen sitten luovuuteni kautta, että saadaan ne energiat tarinan muotoon. And first, what we have here is this. This will be the first card. Or maybe not. Tämän pitäisi olla ehkä ensimmäinen kortti. Tai sitten ei. It's the death, la muerte. Eli kuolema, suuri transformaatio. This death card, it always represents transformation. It's about leaving old you behind and ripping off the layers that are old. We are like plants. We need sometimes those seasons where we are leaving old grown stuff from us.
Me ollaan niin kuin kasveja siinä mielessä, tai monellakin tavalla itse asiassa me ollaan samankaltaisia energeettisesti kuin kasvitkin. Mutta se, mistä mä haluan nyt sanoa, niin on se, että välillä tulee niitä hetkiä, kausia, kun on aika riisua, huolettaa, tai ne on alkanut jo kuihtumaan. Semmoiset jotkut vanhat oksat sinusta, vanhat kerrokset, joiden kuljettaminen vie ylimääräistä energiaa vaan sulta. And if we don't leave the old layers, they will be eating our energy. Yeah, I think that a lot of reasons, I mean, like, a lot of the feeling of tiredness is actually because you're all the time carrying something that's actually only taking your energy. Usein väsymys johtuu ihan vain siitä, että me kannetaan mukana jotain semmoista, mikä ihan vaan kuluttaa meidän energiaa. And that's all about death. Ripping off the layers or letting them fall. It doesn't need to be so like aggressive and sudden and attacking movement. It can be also very soft and gentle, only like an exhale. You're just leaving. Sä voit vaan päästää irti myös niistä vanhoista kerroksista. Sen ei tarvitse olla kivuliasta leikkaamista aina. Mutta se on kyseessä nytten. Kuolema, death, transformaatio, transformation. And it's gonna come fast. It's really like, yeah, fast. It's coming in fast. And with a lot of like willpower, I would say it's like the chariot. It's like really coming to you with a lot of like willpower. Ja tämä kuolema, muutos, transformaatio tulee sun luo vauhdilla ja semmoisella tarmolla ja päättäväisyydellä. Ja myöskin semmoisella, että se tuntuu ihanalta, se tuntuu hyvältä ja se tuntuu siltä, että se on niin kuin tosi turvallista. Että jotenkin semmoinen varmaotteinen johtaja, sotilasjohtaja. Että sä pystyt kokemaan, että tämä saa tapahtua turvallisesti sulle. And it will be also very safe transformation because of that like willpower, authority, energy. Oh, I feel like sneezing. Yeah, it's a sign of purging. Mua aivastuttaa, se on merkki siitä, että se on niinku puhdistumista myös. Yeah, you need some purging in this process. Huh. Yep. Mm. So you will feel safe when it arrives. Yeah, you can trust in this transformation. And there's gonna be a lot of joy, connection, warmth, joyful, loving relationships. Maybe with the other people. I feel that this is about other people. Yeah, this is not only that inside of yourself you feel good, loving, joyful relationships. This is more about
that in the outer world, or this can be even the meaning of the transformation, the meaning of really like healing the relationships, happiness in your social life. And yeah, this can represent also family, but I have a feeling that this is like friends, close friends. Ja tämä transformaatio, on pakko tarkistaa, että nauhoittaako. Joo, nauhoittaa. Tämä transformaatio, siihen liittyy lämpimät, läheiset ihmissuhteet. Se voi olla myös se intentio tälle transformaatiolle, että oikeasti hoidetaan sinun sosiaalista elämää, että sun ihmissuhteet olisi lämpimiä ja läheisiä. Kaikki ihmiset tarvii oikeasti lämpimiä ja läheisiä ihmissuhteita. Ja tästä tässä on kyse, että sä saisit semmoisen niin kuin perheen kaltaisen yhteyden läheisiin ihmisiin ja läheisiä ihmisiä sun elämään. Hmm. Mm, I'm seeing from my other tarot card pack, I'm seeing the Prince of Cups, and there is like in that pack, there's like Scorpion energy also. Mm, so basically, what I'm sensing that this has something to do with romance, sexuality, kind of like a boyfriend energy. Maybe as you, as the boyfriend of romantic relationships and sexuality with them, or if you are female, then with your relationship with those people, boyfriends, romantic relationships. Eli mä näin toisesta tarotpakastani kasvot. Ne jännästi tulee tuon toisen pakan, niin kun kortit tulee mulle monesti näissä näyyissä. Niin kun, joo, ne toimii mulle symboliikkana. Niin sieltä tuli toi Maljojen prinssi. Ja mitä se kuvastaa siellä? Siinä on myös skorpionienergiaa, seksuaalisuutta, romanttisia ihmissuhteita, romantiikkaa ja semmoista niin kuin poikaystävä energiaa. Eli musta tuntuu, että tässä on myöskin kyse tästä aiheesta. Eli niin kuin romantiikka, seksuaalisuus, poikaystävä. Eli se voi olla, että sinä olet se mahdollinen poikaystävä tai sitten sun suhde romanttisiin ihmissuhteisiin, poikaystäviin. Tämä on niin kuin sitä teemaa. Mm, I have I have here picked up card for the feminine and a card for the masculine. Mulla on täällä feminiinille kortti nostettuna ja maskuliinille kortti. Is there something else? Now I'm seeing from that pack. I think this is this Three of Wands? I'm not sure, but anyway, Shakti energy, creative feminine.
Yeah, something to do with, I would say, like, I feel like saying overflowing creativity and a lot of potential for new beginning also. Nyt mä näen tuolta toisesta pakasta, ehkäpä, mä en ole ihan varma, onko se sauvojen kolmonen, mutta Shakti-energiaa, jos et tiedä mikä on Shakti, niin googlaa luovaa feminiinienergiaa. Ja sanoisin jopa, että semmoinen niin ylitse pursuava luovuus, myöskin uusien alkujen energiaa. Nämä tulee nyt tässä. And then for some reason I'm seeing a dog. I don't know why, but I'm seeing a dog. Mä näen koiran jostain syystä. En tiedä miksi, mutta jostain syystä mä näen nyt koiran. And that dog is like really sweet dog. It's really like they're sitting and looking and like I feel like that the dog is really like, how to say, golden retriever energy. It's like it's ready to jump in whatever you're offering. This is about learning how to be humble. Se koira edustaa semmoista kultaisen noutajan energiaa. Ja musta tuntuu, että tämä vähän niin kuin opettaa nöyryyttä ja pyyteettömyyttä. Ja semmoista niin kuin avomielisyyttä, että niin kuin valmiina hyppäämään juttuihin mukaan. Tämmöinen tässä tulee. Mutta lähdetään katsomaan seuraavat kortit. Let's see the next cards. Okay. First of all, there's gonna be a lot of choices, options. This is the Joker of the pack. Basically, this is not a tarot card. This is the Joker. Yeah. This is the card pack that I'm using. And it's about choices. You have a lot of choices at the moment. And it's in your hand what choice you can take. You don't hear the music, but I'm hearing. I'm listening Marvin Gaye at the moment. You have a lot of choices and you haven't take any choice yet. Sulla on paljon valintoja, paljon valintoja, mutta sä et ole tehnyt mitään valintaa vielä. Ja universumi vähän niin kuin kysyy sulta valintaa. And the universe is really asking from you, what is your choice? You have learned to gamble and ramble by yourself. Hold everything within you, with yourself. And you are really good with it. Yeah.
You can really do stuff only by yourself. You can do magic within yourself alone. And others are jealous of that skill in you. Sä oot tottunut tasapainottelemaan asioita, tekee taikaa itseksesi ja sä oot tosi hyvä siinä. Ja sä et edes vähän niin kuin kaipaa siihen ketään niin kuin kaveriksi. Sä osaat kyllä tehdä taikoja yksin. Ja mut on vähän kateellisia sulle siitä taidosta. Interesting bird. Mielenkiintoisen näköinen lintu. I think that you are a special bird. Sinä olet erityinen lintu. Niin ihmiset näkee sut erityisenä lintuna. Yep, like that bird over there. You're a special bird. But you have your own struggles. You're good with doing stuff by yourself, alone, but you're also struggling by yourself, on your own. Olet hyvä tekemään asioita ja taikoja itseksesi, mutta sinulla on myös ongelmasi siellä yksin häärätessäsi. Joo. Ja semmoiset haasteet, mitkä on niin kuin, mä näen jotenkin, että ne on niin kuin semmoisen kerroksen alla, että sun niin kuin koneisto rullaa sen töhnän kanssa kyllä. Sä niin kuin voit tehdä asioita, sä voit mennä eteenpäin, mutta se on semmoinen niin kuin sotku siellä, että se, niin kuin, se koko ajan vähän vaikuttaa ja hidastaa ja aiheuttaa hankaluuksia. Että sun niin kuin eteneminen on niin kuin vaan hitaampaa ja vaikeampaa. And with the struggles that you have in you and by yourself, you're okay. You can go with that. You can go with it. You can go with it. But you're slow and you're suffering a bit all the time with that. Yeah. And I feel that maybe you have been thinking that it's fine like that you can live like that and maybe like silently wishing for some release. But you never thought that you could actually right now start healing those struggles. Tuntuu myös, että sä oot ajatellut, että niiden haasteiden ja ongelmien kanssa, niin sä voit kyllä niin kuin edetä elämässä niiden kanssa ja mennä eteenpäin. Ja sä oot ehkä toivonutkin, tai oot toivonut, että ne asiat ratkenee ja paranee. Mutta että sä et ole todellakaan ajatellut, että se voisi niin kuin alkaa nyt jo tapahtua se niiden asioiden paraneminen. Yeah. This is the beginning for this reading. Let's check the feminine energy and the masculine energy, like specific what's going on there. Katsotaan vielä feminiini energia ja maskuliini. So first the feminine energy in the feminine energy. And this is I'm still a little bit like finding my way how to make these readings because I strongly believe that our inner world is like our outer world is
projection from our inner world. And by healing and changing, transforming our inner world, we are changing and transforming our outer world. Mä vahvasti uskon, että meidän sisäinen maailma niin kuin projisoi ulkoisen maailman. Eli kaikki, mitä meidän sisällä on, niin on sitten meidän niin kuin ulkoisessa maailmassa. Ja muuttamalla sitä meidän sisäistä maailmaa, meidän ulkoinen maailma muuttuu väkisinkin. And that's why I'm speaking about feminine energy inside of us. But there is also a possibility that in your life you are meeting or being with a feminine, female, feminine energy represented person. And she or your inner feminine energy is like, this card is like full of talent, I would say, full of potential. Like the cup is like overflowing. Really, it's like whew, there's so much coming. Her cup is like overflowing. So this might be for your inner feminine, that in your femininity, it's like you have so much to give, basically. Yeah. Ja tosiaan se feminiini energia, se voi olla vain sinussa itsessäsi tällä hetkellä. Tai sitten sun elämässä on semmoinen feminiini, jonka kuppi pursuaa yli. Että hän niinku vaan niinku kupin reunat pursuaa yli. mm. Ehkä sulla on tosi paljon annettavaa. Sulla voi olla tosi paljon annettavaa. Joo. Jep. Ja nimenomaan semmoista niin kuin uusia ideoita. Joo. Semmoista niin kuin, tämä on myöskin kuppi, eli tunteita. This is also a cup, so it's also about feelings. Yeah. Overflowing feelings, maybe even. And then the masculine. And always, always, always when you are listening to me, take everything what you hear by your own ears, heart, inner intuition, knowledge, soul, or inner knowing. Kaikki, mitä sä kuulet mun puhuvan näissä luennoissa, niin ota aina omien korvien filttereiden läpi. Oman kokemuksen, tietämyksen, intuitiivisen johdatuksen kautta. Masculine energy is a bit stagnant at the moment. I feel that masculine energy has also a lot, but it's a bit like things are stagnant, not moving. And that masculine energy is like trying to keep everything together. I feel like that.
maskuliininen energia on vähän pysähyksissä. Jutut ei oikein virtaa. Um, Paljon annettavaa tai paljon mitä omistaa tai on itsellä, niin kuin maskuliinin energiassa. Mutta vähän semmoista, että niin kuin juttujen kanssa pitää niin kuin tasapainotella, että ne pysyy pystyssä. Että ne pysyy pystyssä ja joo, asiat ei oikein virtaa. Että se ei ole semmoinen, että on paljon kaikkea ja sitten niin kuin ilossa tanssitaan siellä niiden asioiden keskellä, vaan semmoinen, että on paljon kaikkea. Ja vähän niin kuin ehkä pitää kiinni semmoisesta jostain, niin kuin, jostain omastansa. Yeah, things are not flowing even though there's a lot of good things, but things aren't flowing for the masculine energy. And a little bit like feeling of holding on. It's like good things that you have there, but you're holding on and things aren't like you cannot dance with the things really. Yeah. Yeah. Mm, my neck is feeling stiff. And it's not about my neck, even though that might be also stiff, but this is for the reading. Takaraivo tuntuu tosi jumiselta. Toki voi olla, että omakin takaraivo on, tai onhan se vähän jumissa, mutta tämä liittyy tähän luentaan nyt jotenkin. I feel that you have been a little bit like, yeah. Olet jännittänyt niskoja. You've been like, yeah. I cannot find the right words for this, but you've been like, hmm. Maybe you've been a bit scared. I would say that. Ehkä vähän pelon energiaa. Semmoista jännitystä, like anxiety. Scared. Anxious for something. That's coming in. Jollekin, mitä sä oot ehkä miettinyt, että voisi olla niin kuin tulossa, mutta että se jännittää. Ja kaikki energia halutaan laskea nyt maahan. The energy needs grounding. Everything needs grounding, connecting to nature. Kaikki tarvitsee nyt maadotusta ja luontoyhteyttä, koska sieltä yhteydestä luonnon kanssa sä niin kun, mitä tapahtuu, kun ihminen yhdistyy luontoon? No hän yhdistyy silloin ihan suoraan myös omaan sisäiseen luontoonsa. When you connect with the nature, what happens inside of you is that you are connecting with your inner nature. Let's see if there's any cards that wants to jump in to this reading. I also feel like my readings are at the moment like finding its way.
somehow I feel so strongly like the energy healing belongs in these videos also. We're gonna take a meditation. Musta tuntuu niin vahvasti, että energiahoito kuuluu myös näihin videoihin, että otetaan pieni meditaatio. Istu hyvin. Sit well. You can open your palms in your lap. Voit avata kämmenet sun sylissä. And keep your backbone straight. Ja pidä selkäranka suorassa. Loose your jaw. Really relax your mouth and head. Löysää sun leuat ja todella niin kuin rentouta sun pää ja suu. And just breathe. Hengitä. Mm. If it feels natural, you can make this sound with me. Jos tuntuu luonnolliselta, niin sä voit tehdä tätä ääntä mun kanssa. Hei. Oh. Mä en ole muuten ihan varma, että filtteröikö tuo Zoomin filtteri nyt tämän äänen pois. Oh. Oh. This is the frequency if the Zoom is filtering my voice. Oh. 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 Like long voice with this. Oh. Oh. And always when you breathe, breathe into your belly. Let all the energy really like come into your hips and your lower body. Aina kun hengität sisään, niin hengitä vatsaan, alavatsaan. Kaiken energian laskeutua sun lantioon, alas sun kehoon. Yeah. So this is an exercise for healing with your voice. I felt like this frequency, it worked at least for my body at the moment, and it's like really tuning in with grounding. Tosi maadoittava ääni. Toi on semmoinen harjoitus, mitä sä voit tehdä, jotta sä voit keskittää itsesi, laskea sun energiaa alas, tulla kehoon.
And you can sense that after doing that, you feel much more lighter. Tunnet olosi paljon kevyemmäksi sen jälkeen. But yeah, let's get a bit back for this reading. So we had this transformation. It's coming in fast. And it's about changing your close relationships. In your feminine, a lot of talent, a lot of potential. In your masculine, it has also a lot, like it has gathered already potential, but it's a bit stagnant at the moment. And now it's about to make choices. You have learned to gamble by yourself and you're really good with it, but there's some struggles in the like underneath. Eli kuolema, transformaatio, läheiset ihmissuhteet, vauhdilla tapahtuva muutos. Feminiinissä paljon potentiaalia, maskuliinissa paljon kerättyä potentiaalia, mutta se on vähän nyt jumissa. Ja nyt on sulla mahdollisuus tehdä, tai sulta kysytään nyt niin kuin valintojen aika. Ja oot tottunut niin kuin tekemään asioita yksin, tasapainottelemaan niitä kolikoita omalla nenällä. Mutta siellä on vähän haasteita pinnan alla. Let's start finding out more. I want solutions. How to make the choices and something about what are these struggles. Kuinka tehdä sitä valintaa, apua siihen. Ja mitä ne on ne haasteet. Mä lähden kysyä näihin asioihin nyt opastusta. Queen of Cups. This is about mentoring. Kind of like the therapist inside of you. Your own spiritual wisdom. Eli tässä on niinku kyseessä semmoinen niinku terapeutti sinun sisälläsi. Sun oma niinku henkinen viisaus. Ja kyky niinku reflektoida ja peilata itseäsi. Your ability to reflect and mirror your own thoughts. Go through a conversations with yourself. Sun kyky niin kuin keskustella itsesi kanssa ja niin kuin terapoida itseäsi. Joo. Valintoja ja haasteita. Eli joo, kysytäänpäs lisää. Mm-hmm. Four of Swords. Miekkojen nelonen.
Tässä tulee taas tämä kuolema. It's all again about the death, but like what I feel from here is that this is about the choice. That are you ready to go deep inside of yourself? This is about the question. Yes, I feel very strongly now. This is about what is the um, choices, the questions with the struggles. It's about that are you ready to deep dive with yourself? Oletko sinä valmis todella sukeltamaan itseesi, menemään syvälle itsesi kanssa? Koska siellä tapahtuu se paraneminen, transformoituminen, kasvu. Because by going into yourself deeply, that's where the healing happens, transformation and the growth. So this is about asking that, are you ready to do this? The universe is like, I feel like that the universe is like giving you now an option to do this, to go deep with yourself. And it's asking that, are you ready to do this? Do you want to deep dive into yourself and do some deep inner work? Start therapeuting, healing yourself. Ootko valmis syvälliseen työskentelyyn itsesi kanssa? Terapiaan. And I feel that you are pretty ready for it because, well, you are in that state that you can handle things by yourself and like you have that level of like I would say like adultness that you're like you're good with handling your own stuff. Ja musta tuntuu, että sä todellakin olet valmis tähän niin kuin deep diveen, syväsukellukseen itsesi kanssa, koska sä oot jo tosi hyvä niin kuin handläämään sun omia asioita. Jep. Sussa on niin kuin sen tason kypsyyttä jo nytten. My ancestors are coming here with the singing. And now I picked cards for inner masculine and inner feminine. Sisäiselle maskuliinille ja feminiinille tuli kortit. Ja maskuliinille, okei, hallitsijatar. For the inner masculine, the empress. And for the, all right, for the inner feminine, Knight of Pentacles. Eli mikäs tämä Knight nyt on? Mä en taaskaan muista. Ritari. Lanttien ritari. Okay. So basically
what this means is that um, flowing energies between those two. Sun maskuliini energia tarvii nyt semmoista niin kuin eteenpäin vievää energiaa, maskuliini energiaa. Ja sun maskuliini energia, I also feel like that this might be also a relationship about like two persons. But if it's not, then inside of yourself. Mm, yeah. Sisäinen maskuliini tarvitsee semmoista niin kuin kuningatar energia. Minkälainen on kuningatar? Feminiininen, hoivaava, mutta myös määrätietoinen ja semmoinen niin kuin hallitsijatar. So your inner masculine needs the Empress energy, which is like queen energy, nurturing, feminine, very, very, very feminine energy, nurturing, but also like leading feminine energy. And your inner femininity needs like straightforward, like also like leading, taking action, getting things done, moving forward type of energy. Yeah. Oh, and now when I combine this is for the, wait a minute. This is the cards for the feminine. And I feel like that the potential in the feminine needs like this balancing from the masculine that is like, hey, let's start doing things like, let's like move things because you have such a big potential. There's a lot of talent. Like, I feel like speaking talent, but it's like, yeah, there is that kind of a like new ideas, new like overflowing water kind of like. Eli täällä feminiinissä niin se potentiaali, se niin kuin tää, mistä puhuttiin alussa, niin se lahjat, talentti, se niin kuin tarvii sitä, että vähän semmoista maskuliinienergiaa, että no niin, nyt asioita tähän suuntaan ja tehdään niin kuin, vie nyt näitä asioita eteenpäin, koska siellä on niin paljon sitä käytettävää niin kuin nestettä, vettä, elämän niin kuin lähdevettä. Ja maskuliini taas, niin siellä niin kuin, musta tuntuu, että siellä on niin paljon näitä niin kuin, tavallaan niin kuin hyviä asioita, mutta vähän semmoista niin kuin puutarhan hoitoa tarvitaan. Eli tarvitaan semmoista niin kuin hyvää hallitsijatarta, joka auttaa sitä maskuliinia, niin kuin, sitä niin kuin feminiinienergiaa, mikä auttaa niitä niin kuin käytännön asioita, niitä kerättyjä kuppeja, niin kuin,
Että se auttaa niin kuin hoitamaan niitä asioita. Yeah. So the Empress will help you with the like the masculine side has these things that we were talking about. It has good things in the life, especially gathered from the past, but it needs a bit like this good queen helping to sort out what to do with those things and like gardening those things. Okay. My Zoom might be filtering my voice when I'm singing, but I hope something came through. We're gonna take the final cards. I feel like that I'm in a customer appointment and I'm giving to you, like, take the card. Mulla on semmoinen olo, että mä oon niin asiakkaan kanssa tässä vastaanotolla ja kysyn, että ota kortti. So basically this is meaning that now it's really like, listen to yourself. What do you want? Ask the question from yourself. What do I want? What do I really want? Kysy oikeasti nyt itseltäsi, että mitä sinä haluat? Mitä sinä haluat? And it's hard. I feel that you kind of like, because now when I'm taking a card from here with the intention to help with this choice, it's like that I found the card that I want, but somehow it feels very hard to take it from the back. It represents something. Ja sulla voi olla vaikea, niin kuin, tavallaan sä ehkä niin kuin tunnistat sen, että mitä sä haluat, mutta sulla voi olla vaikea niin kuin jotenkin tarttua siihen ja todella niin kuin nostaa sitä asiaa sieltä. And when you are picking that, you will get two. Ja kun sä otat sen valinnan, sieltä tuleekin kaksi. Okay. There's gonna come a romance. And this is passion, but it's also healing, like lantern for your darkness. And those things will stay with you for the rest of your life. Yeah. Eli joo, sieltä tulee romanssi, parisuhde. Ja tämä voi taas olla, and again, it can be romance, relationship within your inner masculine, inner feminine. If it's more meant to be at the moment that you are only by yourself. But if it's more
meant to be that now you go through things with the outer world, then this is about a relationship in your life. So there's gonna come this, yeah, romanssi ja sitten kans niinku soihtu. Ja tää on niinku intohimon soihtu. Ja tää on myöskin semmonen, mikä pysyy sun mukana sitten vähän niin kuin loppuelämän, tämä intohimon soihtu. Mielenkiintoista. This like passion lantern, it's quite interesting. I'm thinking about it. I want to take one card for this. Describe it a little bit more. And I'm sorry about looking here, but here's my screen, there's my camera. Yeah. I'm seeing the cards from the screen. Sori, kun mä katon tonne, kun siellä on mun ruutu ja tuossa on kyllä kamera. Katon näitä kortteja sen kautta. But as you can see, quite amazing things are coming from when you have the courage to do the choose. Yeah. Aika mahtavia asioita tulee, kun uskallat tehdä valinnan. And now when I'm taking for the passion stick, otan tuon intohimon soihdulle, or passion, I said passion stick. Okay, I meant passion lantern. Quite many things are coming with it. Paljon asioita tulee sen intohimon soihdun kanssa, mutta mä haluan jonkun tarkentavan. Yeah. There's gonna be a lot of energy. A lot of energy. Yes. Like really a lot of energy is coming with it. Joo, siinä intohimon soihdussa tulee todella paljon energiaa. Nämä kortit tuntuu yhtäkkiä niin kuin aivan ne niin kuin, melkein niin kuin sheikkaa energian määrästä. Tosi paljon energiaa tulee. And I think that I found what it will be. Hmm. Temperance. I feel that I need to read what this means. Kohtuus. Musta tuntuu, että mun pitää lukea. Temperance represents self-control of the mind, moderation, patience, accommodation, harmony, management, compatibility, fusion, good influence, consolidation, mother image, father image, world, world, worldly image, exuding confidence and complexity, fortunate omen. Reversed position, discord, conflict, hostility, impatience, sterility, frustrations. It's gonna be all of these things that I said right now. Yeah. All of those things are gonna come. Yeah. Apua, miten mä pystyn suomentamaan nämä. Eli mielenhallintaa ja kärsivällisyyttä, harmoniaa, johtajuutta, yhteensopivuutta, fuusio, hyvää vaikutusta. Mä suomennan vaan sanat, mitkä mä ymmärrän.
Pahoillani siitä. Äitikuva, isäkuva, maailmankuva, exuding confidence and complexity. Jotain itsevarmuudesta. Fortunate omen, niin kuin hyvä onni. Mutta myöskin discard, niin kuin konflikteja, epäkärsivällisyyttä, hermostuneisuutta ja tämmöisiä. Eli monenlaisia asioita. Monenlaisia asioita tulee vastaan. Ja nuo asiat on niin kuin, yeah, well, when I think about what was that meaning, this was the last card. Mm. When I think about like where I picked it, it was this passion lantern that goes with you through your life. Mm, sorry. Then it's like, yeah, I understand everything that is said in this after that. It's like experiences, growth, learning from your nature, a lot of things like that. Yeah. Eli se intohimon soihtu, niin sehän tulee intohimoisista kokemuksista ja kasvusta ja kokemuksesta siinä. Joo. Okay. I hope that you found something from this reading. My readings are, I know that my readings are like abstract. I'm like letting, I'm not opening up everything here. And this is more like the mean of what I do is that you start to think by yourself. Mä haluan, että nämä mun luennat on semmoisia, että se herättää sinussa omaa sisäistä pohdintaa. Että mä en niin kuin avaa ja kerro tavallaan vastauksia, vaan että se herättäisi sussa sitä niin kuin sun omaa henkistä opettajaa. I want that your inner spiritual teacher is like waking up when you are watching this. Thank you, everyone, and see you in the next one. Kiitos kaikille ja nähdään sitten seuraavassa. Saa laittaa kommenttia, jos jotain, mitä tahansa ajatuksia herää. You can comment if any kind of thoughts are rising from this. Much love. Paljon rakkautta sinne.